Olette kaikki sydämessä tervetulleita tähän profetalliseen iltaan ja varmasti meille tulee hyvä kokous. Oletteko samaa mieltä? Amen. Ja nälkäisiä janoisia ja Jumalan sanan puoleen, eikö niin? Halleluja. Herra on täällä meidän kanssa ja se on tärkeintä. Ja tosiaan niin aloitellaan tässä. Me ollaan saatu tänne mahtava vieras Israelista, profeetta. Elinor Rasko, tervetuloa. Annetaanko Elinorille aplodit? Amen. Halleluja. Kiitos Elinor. Ja sitten Elinoria tänään tulkkaa Joonas Mähöne. Hyvä Joonas. Amen. Ja sitten ylistyksessä meillä on Andrea Forsberg. Tervetuloa. Amen. Ja mun nimi on Taito Syreen ja mä johdan tätä tilannetta. Joo, tosiaan amen, halleluja. Aloitellaan tässä ylistyksellä ja Andreas tulee johtamaan tätä ylistystä. Nimesi Jeesus, korotamme kätemme nyt kohotamme, sinua me palvomme, nimeäsi Jeesus korotamme. Kätemme nyt kohotamme, sinua me palvomme, sä suuri oot, Herra suurten ihmeiden. Sinun vertaistas ei ole, ei vertaistas ole, se suuri oot, Herra suurten ihmeiden. Sinun vertaistas ei ole, ei vertaistas Nisaich kogdolim hem ve'ahavtecha rabba ba'ani elecha ve'hodia Nisaich kogdolim hem ve'ahavtecha rabba Elohai ata gadol ata nifla אין כמוך בעלי אדוננו ישוע אלוהי אתה גדול אתה נפלא אין כמוך בעלי אדוננו ישוע Si Jesus korotame, kateme nyt kohotame, sinu ame palvome, nimeä si Jesus korotame, kateme nyt kohotame, sinu ame palvome. Suuri on, Herra suurten ihmeiden, sinun vertaistas ei ole, ei vertaistas ole. Se suuri on, Herra suurten ihmeiden, sinun vertaistas ei ole. Elohai, ata gadol ata nifla,
What a lovely sight you are. Mikä upea näky te olette. How blessed I am. Kuinka siunattu minä olen. That you are here. Että te olette täällä. The Holy Spirit is here. Ja Pyhä Henki on täällä. Actually, Abba is here. Itse asiassa Isä on täällä. Our Lord Yeshua is here. Meidän Herra Yeshua on täällä. And the Holy Spirit. Ja Pyhä Henki. Believe me, he is here. Uskokaa mua, on täällä. Halleluja. I always start. Mä aina aloitan. With the shofar. Shofarilla. To let heaven and earth. Jotta taivas ja maa. The angels and the devils. Demonit ja enkelit tietävät, that now the word of God goes forth. Että nyt Jumalan sana menee eteenpäin. And there's no room for anyone else. Eikä ole tilaa millekään muulle. But the saints. Mui pyhille. And the Spirit of God. Ja Jumalan hengelle. Halleluja. Halleluja. Tämä on Isän and the Son ja Pojan and the Holy Spirit ja Pyhän Hengen nimessä. Amen. And I open up always with the blessing. Ja avaan aina siunauksella. God not only allowed me, Herra ei vain antanut minulle, Abba told me, vaan Isä sanoi minulle, every time, että joka kerta, that I speak his word, kun puhun hänen sanaa, I start with this. Aloitan tällä. Yevarechecha Hashem veyishmerecha Ya'er Hashem panav elecha vechuneka Yisa Hashem panav elecha ve'asem lecha shalom. The Lord bless you. Herra, siunatkoon sinua. The Lord make his face shine upon you. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle. And the Lord give you his shalom. Ja Herra, antakoon hänelle sinun rauhan. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. I'm not just a guest speaker. En ole vain vieras puhuja. I'm sent to you. Vaan minut on lähetetty teidän luokse. The Lord has sent me already to the United States of America. Herra lähetti minut jo Amerikkaan. And he is sending me to Germany. Ja hän on lähettämässä minut Saksaan. Britain. Britanniaan. Yeah. Finland. Suomeen. And Italy. Ja Italiaan. In Germany it was wonderful. Saksassa oli mahtavaa. I am a first generation Holocaust survivor. Mä olen ensimmäisen sukupolven holokaustiselviytyjä. I lost most of my family. Mä menetin suurimman osan mun perheestä. I had a very sad childhood. Mulla oli hyvin surullinen lapsuus. And at the age of 15, ja 15-vuotiaana, when I learned why I don't have a family, kun mä opin ja löysin, että mulla ei olekaan perhettä, because there was silence in Germany about what had happened, koska Saksassa pysyttiin hiljaa siitä, mitä oli tapahtunut, I turned away from God. Mä käännyin pois Jumalasta. Because I blamed him. Koska mä syytin häntä. For what happened to my people. Siitä, mitä tapahtui mun kansalle. I did not understand at the time. Mä en ymmärtänyt siihen aikaan. That it was the failure of the body of Messiah. Että se oli koko Messian keho. Because we alone. Koska me yksin. The body of Christ. Kristuksen ruumis. Represents. Edustamme. The Lord Yeshua. Herra Yeshua. And the kingdom of God. Ja Jumalan kuningaskuntaa. In the earth. Maan päällä. Nobody else. Ei kukaan muu. Did you hear that? Kuulitteko? Don't ever look down on yourself. We are ambassadors. Älä ikinä katso itseäsi alaspäin. We represent the kingdom of God in there. Me ollaan Jumalan valtakunnan edustajia maan päällä. And Yeshua delegated his authority to us. Ja Yeshua valtuutti hänen auktoriteetinsa meille. Not only to come on Sunday morning to church. Ei vain, että me tullaan sunnuntaisin kirkkoon. He gave us authority. Hän antoi meille vallan. Over all of the power of the devil. Kaikkien vihollisen voiman ylle. And the devils. Ja
demoneiden. Look it up yourself. Katsokaa itse. This is our authority. Tämä on meidän valta. What have you done with it? Mitä sä oot tehnyt sillä? I will not get ahead of me. Mä en juokse nyt asioiden edelle. Just so you understand whom God has sent to you. Jotta vaan ymmärrätte sen, että kenet Jumala lähetti teille. I used to hate these people. Mä ennen vihasin näitä ihmisiä. And God healed me by these people. Ja Jumala paransi mut näiden ihmisten kautta. He used German Christians. Hän käytti saksalaisia kristittyjä. Use the word Christian. Ja mä en halua käyttää sanaa kristitty. In the name of Christianity, koska kristillisyyden nimissä my people have suffered so much. Mun kansa on kärsinyt niin paljon. So I don't like to use that word. Joten mä en tykkää käyttää sitä sanaa kristitty. We are disciples. Me ollaan opetuslapsia. We are the followers. Me ollaan seuraajia. We are children of God. Jumalan lapsia. I just don't like to use that word. Mä en vaan tykkää siitä don't sanasta. Offended, okay? Älkää loukkaantuko, okei? Okay? One day, yhtenä päivänä, Abba said to me, isä sanoi mulle, are you ready for me to take you through the gate of forgiveness? Ootko sä valmis, että mä vien sut anteeksiantamuksen portille? I did not know that exists. Mä en tiennyt, että sellainen on olemassa. I heard it the first time. Mä kuulin siitä ekan kerran. Abba saying this. Isä sanoi näin. I said, yeah, okay. No mä sanoin, että okei, joo. And he took me in the Black Forest. Ja hän vei mut Black Forestissa. In, now I can't remember the word. There in that big church, he took me through the gate of forgiveness. Siellä olevassa isossa kirkossa anteeksiantamuksen portille. And in that room, it was a very big hall. Ja siinä huoneessa oli. There was only standing room. Ja se oli vaan niin kuin tosi, siellä pystyi vaan seisomaan. And love poured out of me. Ja rakkaus vaan vuosi minusta. That all the people were weeping. Ja kaikki ihmiset vaan vollotti. It was his love. Se oli hänen rakkaus. It is his love why I'm here. Se on hänen rakkaus, jonka vuoksi mä oon täällä tänään. And he has a particular affection for Finland. Ja hänellä on erityinen tarkoitus Suomelle. Because I always wondered what has Finland to do with all of this. Koska mä oon aina ihmetellyt, mitä Suomella on tekemistä kaiken tämän kanssa. I'm getting a little ahead of me, but I need to let you know this. Mä vähän jaan jo, mitä tulee kohta tapahtumaan, mutta mä haluan teidän tietävän. What's about Finland? Kun mä kysyin häneltä, mitä niin erityistä Suomessa on. He reminded me. Hän muistutti mua. To whom his angels came when his son was born. Että kenen luokse hänen enkelinsä tuli, kun hänen poika syntyi. The shepherds out in the field. Niiden niityllä olevien paimenten luokse. Just in church, we were not important people. Ne ei ollut mitään hirveän tärkeitä ihmisiä. Finland for NATO, for UN, for EU, they are not very important. Suomi esimerkiksi NATOlle, YK:lle ja vastaaville ei ole kovin merkittävä. They are like the shepherds out in the field. No, vähän niin kuin ne paimenet siellä niityllä. And the Lord said, ja Herra sanoi, I am going to exalt Finlandia. Mä tuun nostamaan Suomen. I am going to make Finland shine. Mä tuun tekemään Suomesta kirkkaan. And all those who looked down on Finland shall be ashamed. Ja kaikki, jotka halveksu Suomea, tulee olemaan häpeissä. Kaikki, jotka painosti Suomea, tulee häpeillä. Because I will exalt. Koska minä kirkastan Suomen. These are not my words. Nämä ei ole mun sanoja. This is what the Lord said. Näin Herra sanoi. Okay. So you have someone who knows what pain, what hurt, what losses. Joten tässä on ihminen, joka tietää, mitä kipu, menetys ja kärsimys on. Who knows what total forgiveness is. Joka tuntee ja tietää, mitä täydellinen anteeksiantamus on. And what the love of God is. Ja mitä Jumalan rakkaus on. Hallelujah. Hallelujah. So, I have this message, so let no one say I'm telling you what I feel that God said. Ja mulla on tää sanoma teille, ja mä en halua sanoa, että tää on mitään, mitä mä koen, että Jumala sanoo. I don't feel what God said. Mä en koe sitä, mitä Jumala sanoo. I serve him in the prophetic office since August 1976. Mä oon vuodesta 1976 profetaalisessa palveluvirassa. I'm still learning. Ja mä vieläkin opin. Pastor, are you perfect or pastori, you're still learning? Ootko sä täydellinen vai opiksa vielä? Opin. Still learning. We all are still learning. Me kaikki opimme right? vielä, eikö niin? That's why we always need to be the word again. We need to be kind and patient towards one another. Ja siksi meidän tulee kaikkien olla
ystävällisiä ja kärsivällisiä toisiamme kohtaan. Aina muistaa mielessä, että Jumala tekee työtä jokaisessa meissä. Ja me ei olla toisiamme parempia. We are all straining towards the high call of God in Messiah Yeshua. Me kaikki pyritään menemään kohti sitä Jumalan suurta kutsua Messiaassa meitä varten. So I'm here with a very hard message. Joten mä oon täällä todella kovan sanoman kanssa. Because of a very compassionate and merciful God. Todella myötätuntoisen ja armollisen Jumalan vuoksi. Because now is not the time of judgment. Koska nyt ei ole tuomion aika. Now is the time of salvation. Still the time of salvation. Vielä on pelastumisen aika. Amen. And I'm here. Ja mä oon täällä. That you will be prepared for what is coming. Että te valmistautuisitte sitä varten, mitä on tulossa. And not get overwhelmed by fear and panic. Ettekä täyttyisi vaan paniikista ja pelosta. On the contrary. Toisin ollen. As you will know and bear in mind. Et kun te pidätte mielessä ja jatkuvasti olette tietoisia, että tämä on tulossa. It is written, näin on kirjoitettu. And it is coming. Ja se on tulossa. And most of the facts are already on the ground. Monet kaikista faktoista on jo esitetty. But we are the children of God. Mut me ollaan Jumalan lapsia. Do you agree with that? Ollaanko me samaa mieltä? Lift your hands if you believe that. Nosta sun käsi, jos sä uskot tähän. Are we the children of God? Ollaanko me Jumalan lapsia? Then we know where to take refuge. Sitten meidän tulisi tietää, mihin me voidaan hakeutua turvaan. Do we know how to take refuge? Tiedetäänkö me, missä on meidän turvapaikka? That's in the, behind the blood and the cross of Yeshua. Se on Jeesuksen ristin ja veren takana. That is in his name. Se on hänen nimessä. Hallelujah. He, our God, is a great fortress, a strong tower. Hallelujah. Hän, Herra, meidän Jumalamme, on vahva, luja linna ja torni. And in him. Ja hänessä we are safe. Me olemme pelastettuja. Halleluja. Halleluja. Now we go to chapter 9 in the book of Revelation. Nyt me mennään ilmestyskirjaan luku 9. And we will read to you from beginning with verse 13. Ja luetaan jakeesta 13. Please read. Kuudes enkeli puhalsi pasuunaan. Silloin minä kuulin äänen, joka tuli kultaisen alttarin neljästä sarvesta Jumalan edessä. Ääni sanoi kuudennelle enkelille, jolla oli pasuuna. Päästä irti ne neljä enkeliä, jotka ovat sidottuina suuren Eufrat-virran varrella. Okay. You finished with the four angels. You finished with the four angels. Okay. What you just read to you. Mitä juuri luettiin? We have much of that already existing. Monet näistä asioista on jo todellisia. Where does it say those four angels are tied up? Missä tässä sanottiin, että nämä neljä enkeliä ovat sidottuina? At the river Euphrates. Eufrat-virrassa. Do all of you know where the river Euphrates is? Tiedätkö kaikki teistä, missä Eufrat-virta on? Lift your hand that I may know. Nosta käsi, jos sä tiedät. Okay. It is in the Middle East. Se on Lähi-idässä. And it has its spring in Turkey. Ja sen lähde on Turkissa. Do you know where Turkey is? Tiedättekö, missä Turkki on? Okay. Hallelujah. Hallelujah. Why do I ask you these questions? Miksi mä kysyn teiltä näitä kysymyksiä? Not to make you feel bad. Oh my God, I don't know. Ei siksi, että te tuntisitte olemme tietämättömiksi. To go to your map. Mä haluan, että meitä teidän karttaan. And I want you to know exactly this region. Ja mä haluan, että te ymmärrätte ja tiedätte täysin nämä alueet. Because we are speaking about that region. Koska me puhutaan näistä not alueista. Any other place. Ei mistään muista alueista. Okay. Okay? Now there is another river, it's called the Tigris. On toinenkin joki, jonka nimi on Tigris. And both rivers, the Euphrates and the Tigris, have their spring in Turkey. Ja molemmat näistä joista, Tigris ja Eufrat, niiden lähteet on Turkissa. And Turkey makes ownership claim to those two rivers. Ja Turkki on sanonut omistavansa nämä molemmat joet. They do with those rivers as they please. Ne pystyvät tekemään näille joille ihan mitä he haluavat. However, the nations of Syria, Iraq, and Iran, ja Iran are dependent on those rivers. Ovat riippuvaisia näistä joista. For the agriculture, for the economy, and for drinking water. Niiden maatalous, niiden ekonomia, talous ja niiden juomavesi. Now, this very region. Tämä alue has suffered since 2006.
on kärsinyt vuodesta 2006 asti. The most severe drought. Kaikista vakavinta kuivuutta. They have not had since 900 years ago. Mitä niillä ei ole ollut 900 vuoteen. An extreme drought. Äärimmäistä kuivuutta. And here goes Turkey. Ja nyt Turkki sanoo. Using up all the water of those two rivers. Et hei, sidotaanpa nämä vedet näistä kahdesta joesta. The world's biggest dam. Maailman suurin pato. Is built by Turkey. Jonka Turkki rakensi. It's called Enisu Dam. Ja sen nimi on Enisu Dam, Enisu pato. And the nations of America. Ja Amerikka. Germany. Saksa. Britannia, no, UK. Ja UK. Yhdistyneet kuningaskunnat. Austria. Itävalta. Portugal. Portugal. Japan. Japani. I don't even left the nation out. They together have donated against law, not I mean against world law. Ja kaikki näistä valtioista on antanut rahaa vastoin maailman lakeja. They have donated $850 million to the building of the Enisu Dam. Yhteensä 850 miljoonaa dollaria tätä Enisu patoa varten. Illegally they have done this. Laittomasti. And Turkey has now been filling up Enisu Dam. Ja Turkki on nyt täyttänyt tätä patoa. It has turned the river Tigris into a creek. Ja se on muuttanut Tigrisjoen täydeksi kuivaksi paikaksi. And the big artificial lake they had built is empty. Ja se tekojärvi, jonka he on rakentanut, on tyhjä. Affects the whole area. Ja se vaikuttaa koko alueeseen. Why am I so telling you this? Because this is very important that you know these things. Miksi mä kerron teille nämä asiat? On sen takia, että on tosi tärkeää, että te tiedätte näistä. Because it has all to do with those two rivers. Koska kaikessa on kyse näistä kahdesta joesta. Okay. Okay. Now. Nyt. He just read. He said hour, day, month and year. Ja me juuri luimme, että päivälleen, tunnilleen ja hetkelleen. That those four destroying death angels who shall kill. Että nämä neljä enkeliä, jotka tulee tappaa. One third of mankind. Yksi kolmas osa koko ihmiskunnasta. They are going to be released. Ne vapautetaan. I don't know if anyone here has taken notes. Mä en tiedä, onko kukaan täällä kirjoitteko te muistiinpanoja. Pastor, if I ever should be back, your people need to know when Elinor comes, you have something to write. Tästä eteenpäin teidän täytyy muistaa, että kun Elinor tulee, teillä täytyy olla jotain, mihin kirjoittaa. Because I know from experience, koska mä tiedän kokemuksesta, että viikon jälkeen, we remember maybe 20% of what was said. Me muistetaan ehkä 20% siitä, mitä sanottiin. And I'm coming with a message you don't want to forget. Ja mä tuun sanoman kanssa, jota te ette halua unohtaa. Okay. So it says here, I just turn it the right way around. Joten käännetään nyt oikeinpäin, näin täällä sanotaan. Year, vuodelle, month, kuukaudelle, day, päivälle, and hour. Ja tunnilleen. Okay. Okay. I searched, Pastor, in the scriptures, if I can find anywhere else such timing. Mä tutkin koko Raamattua ja etsin, löydetäänkö mistään muualta Raamatusta näin tarkkaa ajallista. Not even the birth of our Lord has such timing. Edes meidän Herramme syntymäaika ei ollut ilmoitettu näin tarkasti. Years, oli ilmoitettu vuosia, a month, joskus kuukausia. With kings and governors, whatever, but there's never anywhere. Hallitsijoilla, mutta ei koskaan. Where it says year, month, day and hour. Jossa sanotaan vuosi, kuukausi, päivä ja tunti. And we are where? Ja me ollaan we tietoisia. Are in the Middle East. Et me ollaan nyt tämän asian we kanssa Lähi-idässä. We are in the region of Tigris, Euphrates, Turkey, Syria, Iraq and Iran. Tigriksen ja Eufratjoen varrella olevissa Iranissa, Syyriassa ja Irakissa, ei missään muualla. Therefore you find Turkey. Näin ollen sieltä me löydetään Turkki. Let me read to you here. Luetaan. Okay, I got it right here. There we go. Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk. On Monday, October 29, 1923. Maanantaina lokakuussa 29. päivää. Declared Turkey to be a republic. 1923 julisti Turkin tasavallaksi. It was no longer
Se ei ollut enää Ottomaanien valtakunta. Which was 500 years Ottoman Empire. Jota se oli 500 vuotta. Okay. And the nations that are there all were inside that Ottoman Empire. Ja ne kansat, jotka oli tämän Ottomanien keskellä. I want you to bear this in mind. Mä haluan, että muistatte tämän. So that was 1023. On October 29th, 2023. Ja lokakuussa 29. lokakuuta 2023. Okay, we have the year. 2023. We have the month October. Meillä on kuukausi lokakuu. We have the day 29. Meillä on päivä 29. päivä. Turkey is going to celebrate the centennial. Jolloin Turkki tulee juhlimaan niiden 100-vuotisjuhlaa. Ne on jo valmistautumassa sitä varten. So we can be sure that their president Erdogan. Joten me ollaan varmoja, että heidän presidentti Erdogan will address the nation. Tulee julistamaan tämän valtion. On October 29th, 2023. 29. lokakuuta 2023. At a certain hour. Tietyn tunnin aikana. Because of the celebration of the centennial. Koska on tämä 100-vuotisjuhla. He also will most probably announce what I need to read to you. Ja hän tulee todennäköisesti julistamaan sen, mitä mä nyt luen teille. The Turkish government initiated the southeastern Anatolia project, which is called GAP, G-A-P, by building 22 dams and 19 hydraulic power plants for developing southeastern provinces, and it is projected to be inaugurated on October 29, 2023. Että hän julistaa voimaan silloin tietyllä alueella ja provinssissa olevat 22 patoa ja 19 hydrovesivoimalaa toimintavaltaiseksi tänä päivänä. All of this as on a documentary. Ja mä oon kattonut tää kaiken dokumentoituna. And they declared it then. Ja se, ne julistaa tän voimassa olevaksi silloin. Also, they will then inaugurate this 22 dams, of which is one is the Iliso Dam. Ja silloin ne asettaa myöskin toimintavaltaiset 22 patoa. And those 19 hydraulic power plants. Ja 19 hydraalivesivoimalaa. Do we have now the hour? Onko meillä nytten tunti? The hour. Se tunti. That President Erdogan. Kun presidentti Erdogan julistaa valtion. Celebration of the centennial. Tämän 100-vuotisjuhlan. And proudly announcing inaugurating those 22 dams in 19 hydraulic powers. Ja iloisesti julistaa voimassa olevaksi nämä 22 patoa ja 19 vesivoimalaa. This will be the hour. Tää on se hetki. When the sixth angel, kun kuudes enkeli, will do this, tekee näin. And at that very moment, ja sillä hetkellä, these four angels, nämä neljä enkeliä, tied at the river Euphrates, jotka on sidottuna Eufrat-jokeen, vapautetaan. And we are told. Ja meille on sanottu, that it is those four angels, että noin neljä enkeliä, who will kill one third of mankind. Tappaa kolmanneksen ihmiskunnasta. At present, the world human world population is 7.9 billion. Tällä hetkellä ihmisten väkiluku maailmassa on 7.9 miljardia. One third, yksi kolmannes, is 2.63 billion. On 2.63 miljardia. That's a huge number. Se on valtava lukumäärä. Such a huge number tells us that this is a world war. Niin suuri määrä, että tämä tarkoittaa maailmansotaa. World War III. Kolmatta maailmansotaa. How will it start though? Miten se alkaa? I have been misunderstood in America, and that's why I told you again to pay good attention. Mut on ymmärretty väärin Amerikassa, ja nyt tämän takia mä haluan, että te olette todella tarkkaavaisia. The timing of. Että se aika. October 29th, 2023. 29. lokakuuta 2023. And that hour.
ja se hetki, se tunti, Erdogan will address the nation, jolloin presidentti Erdogan julistaa kansoihin, is not when World War III breaks out. Ei ole se hetki, jolloin kolmas maailmansota alkaa. What happens then? Ei vaan, mitä silloin tapahtuu? Tell me, voisiko joku kertoa, mitä silloin tapahtuu? The four angels, ne neljä enkeliä, are going to be released. Vapautetaan. Now the river Euphrates used to be gigantic, a huge, wide, deep river. No, Eufrat-joki oli ennen todella leveä, syvä, todella iso joki. And people loved to go boating on it. Ja ihmiset rakasti veneillä siellä. And they came to a certain spot. Ja ne tuli tiettyihin paikkoihin. And the waters would go wild like a tornado, wild. Ja ne vedet kävi tosi voimakkaana virtoina siellä. And fear would leap on the people. Ja pelko tuli näiden ihmisten yllä. Nobody goes there anymore. Mut kukaan ei ollut siellä enää. And so I think that is the spot where those four angels. Ja ne ajattelee, että tämä on se paikka, jossa ne neljä enkeliä on sidottuina. Now. Nyt. It is of great interest for all of you. Nyt kaikkien meidän tulisi olla todella kiinnostuneita, että me aletaan katsomaan uutisia, jotka koskee näitä alueita, erityisesti Turkkia. Turkey is the land where the seven churches were located. Turkki oli se, jossa seitsemän seurakuntaa sijaitsi. Turkey is the place where the seat of Satan is located. Turkki on se paikka, jossa saatanan valtaistuin sijaitsee. Even though the temple of Zeus is presently in Berlin. Vaikka Zeuksen temppeli on viety Berliiniin. Satan is still the ruler over Turkey. Saatana on vielä Turkin hallitsija. Who rules over us? Kuka on meidän hallitsija? Yeshua HaMashiach. Son of God and son of man and son of David. Ihmisen, Daavidin ja Jumalan poika. There is none greater than he. Ei ole ketään suurempaa kuin hän. Among, like we sang the song, among all the gods, Gadol Ata. Ei ole ketään suurempaa Jumalta kuin hän. Hallelujah. Don't you ever fear, don't you dare fearing. Älä koskaan ole pelossa. No, fear not for the children of God. Älä kehtaakaan pelkää, koska Jumalan lapsilla ei ole pelkoa, jos sä pelkäät. That tells God that you say, well, I'm not sure that you have the power to protect me. Niin sä viestit Jumalalle, että mä en ole varma, onko sulla tarpeeksi voimaa suojella mua. I'm not sure you're able. Mä en ole ihan varma, onko sulla sitä valtaa. That's what fear would say. Se on mitä pelko sanoisi. That's what if you don't trust would say. Se on se mitä sä sanot, jos sä et luota. God delights. Jumala iloitsee. In us trusting him. Kun me luotetaan häneen. Like a little child trusts his daddy. Niin kuin pieni lapsi luottaa isäänsä. So he delights for us to trust him. Niin hän myös iloitsee, kun me luotetaan don't häneen. Don't ever doubt. Älä koskaan epäile don't sitä. Älä epäile. It doesn't mean how big you are now in the Lord, whatever. Don't you doubt. Sillä ei ole mitään väliä, kuinka iso tai pieni sä oot, Herrassa. Älä ikinä epäile. That hurts him. Se satuttaa häntä. That offends him. Se loukkaa häntä. Because you say to him then, well, I'm not sure you can do it. Koska sanot hänelle, että en mä varma, pystyykö tekemään sitä. But he's the almighty king of the universe. Mut hän on maailmankaikkeuden suuri kuningas. Nothing is too hard for him. Mikään ei ole liian vaikeata hänelle. There's nothing impossible with him. Mikään ei ole mahdotonta so hänelle. So I bring you this message. Joten mä tuon teille tämän because sanoman. Because he wants you to be prepared. Koska hän haluaa teidän olevan valmistautunut. But don't give room to fear. Mutta älä anna tilaa pelolle. Don't you give room to fear. Älä anna tilaa pelolle. I'm going to repeat this a few times. Mä toistan tämän muutaman kerran. So, what else? Joten mitä muuta? The nations that are mentioned. Ne kansat, jotka nyt on mainittu. Are all deeply involved with Turkey. On todella paljon tekemisissä Turkin kanssa. That's why it is very difficult. Siksi on todella vaikeeta. For these nations to not get drawn into World War III. Näille valtioille olla tulematta osallistumatta. With Turkey. Kolmanteen maailmansotaan, jo työskentelee Turkin kanssa. Ja on tehnyt sen vuosikymmeniä. There's for example the Incirlik air base. Ja näin ollen Incirlik lento yes. Tukikohdassa. America has still 5,000 airmen stationed there. Amerikalla on vieläkin 5,000. Britain has several hundred airmen from the Royal Air Force stationed lennoston there. Ja Britannialla 700. And also the Turkish Air Force. Ja myös turkkilaisilla on ilmavoimia. The 57 hardened
aircraft shelters. Ja 57 todella raskaasti varustettua. And what's really bad is that there are tactical nuclear weapons. Ja mikä on mielenkiintoista, että siellä on taktisia ydinaseita varustettuna myös siellä. And up to 50 B-61 nuclear bombs. Ja noin 50 B-56 ydinasetta. That can kill a lot. Jotka voi tappaa paljon. Those bombs. Niillä pommeilla. So we need to know that. Joten meidän täytyy ymmärtää tämä. Now I'm going to continue. Nyt jatketaan. Without messing it all up, I hope. I'm good at that. I'm very good at that. Anyway, I know it by heart. You need to watch. Teidän täytyy tarkata. The water crisis. Vesikriisiä. It's already existing. Se on jo olemassa. Because of the drought. Sen kuivuuden vuoksi. Nations have approached Turkey to share the waters of those two rivers. Kansat on jo lähestynyt Turkkia jakaakseen näiden kahden joen. Turkey refuses. Ja Turkki kieltäytyy. On the contrary. Toisin sanoen. More and more, I mean, the Tigris is like a creek and the Euphrates has, they're losing all their fish. The fishermen cannot fish anymore. Tigris on jo kuivunut. Fish, they are dead. I have pictures all in here. Tigris on jo kuivunut ja Eufrateksessa kalastajat eivät enää saa kalaa. Kaikki kalat on kuollut ja mulla on kuviakin siitä. There is a TV station. Siellä on TV-asema. Middle Eastern, you could say. Lähi-idän TV-asema. In Israel, called I-24. Joka on I-24. That is the only station. Joka on ainoa televisiokanava. That I know. Jonka mä tiedän. Who does not give you their own interpretations. Joka ei tulkitse asioita omalla tavallaan. The only report. Joka vain raportoi. They report what's going on. Raportoi mitä on tapahtumassa. So you want to watch what is going on about the water crisis. Joten haluatte seurata mitä tapahtuu tämän vesikriisin kanssa. Because it's going to get worse. Koska se pahenee. As Turkey is stealing these waters away. Koska Turkki pitää vieläkin nämä vedet itsellään. Turkey can turn the Euphrates off like a faucet. Turkki pystyy vaan kääntämään Eufrateksen pois päältä kuin hanan. The river is dry. Ja se joki on kuiva. If you go a little further on in the book of Revelation, you find that there the kings of the east will cross the Euphrates dry shot. Jos sä jatkat vielä eteenpäin, niin sä löydät kuinka lähi-idän kuninkaat ylittää kuivan Eufratjoen. I think I gave you this also here who the kings of the east are. Ja musta tuntuu, että mä kerroin teille jo ketkä nämä idän kuninkaat on. There is already an alliance of far eastern nations. On jo kaukoidän valtioita mukana siinä. If it's not in here, I have it on the website. It gives you all the names of those nations. Vaikka se ei ole vielä tässä, niin kaikkien näiden valtioiden nimet on jo saatavilla mun nettisivuilla. This is already an existing alliance. Tää on jo olemassa oleva like voimassa. Like the EU is an alliance. Niin kuin EU on allianssi. United States tells you united, that's an alliance. Niin kuin Amerikka sanoo, että sielläkin on allianssi. And those nations, this alliance, will cross the Euphrates dry shot. Ja tämä allianssi näistä kuninkaista kaukoidässä tulee ylittämään tänne kuivan Eufratjoen. And bring much destruction in their wake. Ja tuo paljon tuhoa mukanaan. But right now we want to stay in this region. Mut juuri nyt me halutaan pysyä tällä alueella. Syria and Iraq especially. Syyria ja Irak erityisesti. Face famine. Koska on tällä hetkellä kärsii. Syria has already nälästä. Overpumped the underground water. Syyria on jo pumpannut kaiken pohjaveden. Anyone who understands things like this know how dangerous that. Kuka tahansa ymmärtää näitä asioita, ymmärtää kuinka vaarallista pohjavesien kuivuminen on. If they won't have drinking water. Heillä ei ole enää juomavettä. And their agriculture and their economy collapses. Ja niiden maanviljely ja ekonomia then they'll face this famine. Ja sitä seuraa nälänhätä. So this water crisis will turn into water war. Joten tämä vesikriisi tulee kääntymään vesisodaksi. And if Turkey will not share the waters and as I said they refuse. Ja jos Turkki ei jaa vesiä, ja kuten sanoin, he kieltäytyvät siitä. As it gets worse. Niin kun se vaan pahenee ja pahenee.
there will be eventually a military confrontation. Niin tulee ennen pitkää armeijan konflikti. Now you need to understand. Nyt teidän täytyy ymmärtää. Turkey is a very important member in NATO. Turkki on todella tärkeä Naton jäsen. Because of the military bases, because of the water. In Turkey, with the Bosporus, it leads from the one side of the sea to the other side of the sea. It's very important. Niin kun ottaen huomioon siitä, kuinka paljon Turkilla on sotilastukikohtia merestä toiseen. The Mediterranean to the... Do you know what the Bosporus Straits are? Tiedättekö, mikä on Bosporuksen... Okay, daily, there go ships from Istanbul... Bosporuksen... Yes. Bosporin salmi. Yes. Go through daily, hundreds of ships. Ja sieltä menee päivittäin satoja laivoja läpi. Okay. So you will need to watch this water crisis. Joten teidän täytyy seurata tätä vesikriisiä. Because as it increases and there will it will turn into a military conflict. Kun sen kasvaessa ja muodostuessa armeijan konfliktiksi. They eventually will get involved the NATO. Niin loppujen lopuksi se koskee NATOa. YK:ta ja Eurooppaa. Syria, Iraq and Iran are founding members of the Arab League. Syyria, Irak ja Iran tulee olemaan mukana tässä Arabi. If you don't know who the Arab League is, these are 22 Arab nations. On osana tässä arabilaisten 22 maan yhteisössä. Who formed an alliance? Jotka ovat muodostaneet allianssin. You find the purpose for it in Psalm 83. Ja sä löydät sen tarkoituksen psalmista 83. To wipe Israel off the map. Että haluaa pyyhkiä Israelin pois kartalta. Okay. Okay. And now it's a little different, but that was the original purpose for them forming an alliance. Se on niiden alunperäinen suunnitelma, so jotta now muodosti Turkey allianssin. Is going to be supported, what I said, NATO, EU, UN, okay? Ja nyt Turkkia tuetaan EU:sta, Natosta ja YK:sta. Syria, Iraq and Iran will be supported by the Arab League. Syyria, niin Turkkia tuetaan tuolta ja Syyria, Irakia ja Irania tuetaan täältä Arab League-liigasta. Can you see how this evolves into a world war? Näettekö tämän, kuinka tämä konflikti tulee kehittymään maailmansodaksi? Who is doing the killing? The angels. Ketkä tekevät sen tappamisen? Those se on enkelit. Those four evil angels. Ne neljä pahaa enkeliä. But you're not going to see the angels walk around. Mut te ette näe, kun enkelit marssii ympäriinsä. It's the nations. Vaan kansat. Who will do the killing? Jotka tekevät sen tappamisen. I call this region a killing field. Mä kutsun tätä aluetta kuoleman alueeksi. 2.63 million, you say. 2.63 miljardia ihmistä tulee kuolemaan. Can you envision? Pystyttekö te kuvittelemaan? Can you see the number of that? Näettekö te sen lukumäärän? Now, this region there, it's hot. Nyt se alue siellä it's on todella kuuma. Like in Finland, where it gets cold. Ei niin kuin Suomi, jossa and tulee snow, kylmää and ice. Ja lunta ja jäätä. So all these bodies will decompose very quickly. Joten kaikki nämä ruumiit tulee mädäntymään tosi nopeasti. And all these creatures who feed on cadavers will land on them. Ne kaikki ruumis, raatolinnut ja eläimet tulee ruokkimaan itsensä niillä. They cannot be individually identified, those bodies. Ja ne kukaan ei pysty yksityiskohtaisesti tunnistamaan näitä. Nobody will be able to bury their brother, their father, their husband separate in a grave. Ihmiset ei kykene erikseen hautaamaan heidän sukulaisiaan. So there will be big earth movers. Joten tulee isoja maansiirtokoneita. Digging big trenches. Kaivaen suuria the bodies will get moved into that. Joihin kaikki kehot ja ruumiit siirretään. The bodies will be doused with burning material. Ja ne täytetään palavalla materiaalilla ja sytytetään tuleen. Has to be in order to kill, burn up those creatures that landed on the cadavers. Ja tämä täytyy tehdä sen takia, että voidaan tappaa kaikki bakteerit. And then close everything up. If that is not done, ja jos ei tätä tehdä, coronavirus is nothing. Niin koronavirus on diseases, pieni ongelma. Pestilence will cross kulkutaudit across the globe. Ja kaikki sairaudet menevät koko maailman ympäri. Now think about that. Nyt ajatelkaa tätä. You want your husband, your brother, your sister, your father in that?
Haluatko sä, että sun sukulaiset on osallisia siitä? Of course not. Ei tietenkään. What a stupid question. Mikä tyhmä kysymys tää nainen kysyy? Well, God knows that. No Jumala tietää myös tämän. That's why I'm here. Siksi mä oon täällä. That your nation will not get drawn into that war. Jottei teidän kansa ja valtio joutuisi tähän sotaan. God said, Abba, I will say, Jumala isä sanoi. Germany, Britain, Saksa, Britannia, Finland, Suomi and Italy ja Italia are on the brink of spiritual death. On hengellisen kuoleman laidalla. And God wants to draw you back. Ja Jumala haluaa vetää teidät takaisin. This young man understands that he shared with me. Tämä nuori mies ymmärtää, hän just jakoi mulle. He does not want you to die. Hän ei halua, että te kuolette. He wants to draw you back. Hän haluaa kutsua teidät takaisin. He's working on it. Hän työskentelee sen kanssa. He's working on the new move of a double portion. Hän työskentelee uutta tupla-annoksen aikaa. He wants to raise you up again spiritually to return to him. Hän haluaa nostaa ja herättää teidät hengellisesti to vetääkseen teidät hänen luokseen, että te palaatte ensi rakkauteen. He says it to Ephesians, return to your first love. Hän sanoi efesolaisille, että palatkaa ensi rakkauteen. He said this in 2019. Hän sanoi sen 2019. The gospel has turned into an entertainment business. Evankeliumista on tullut viihdebusiness. The people like what Paul says to Timothy, the people gather to themselves the prophets and the teachers whom they want to have. Niin kuin Paavali sanoi Timoteukselle, että ihmiset kerää opettajia ja profeettoja, jotka puhuu heidän mielenmukaisia sanojaan. They run into these prophecy conferences. Ne oikein hakeutuu tämmöisiin profetiakonferensseihin. Where there are all sorts of entertainment going on. Jossa on tämmöiset pikku showt ja bileet menossa. They're not going to invite Jeremiahs. Ei ne kutsu sinne Jeremioita. Or Ezekiels. Tai Hesekieleä. Any of those prophets. Yhtäkään näistä profeetoista. Any prophet who speaks the truth. Yhtäkään profeetta, joka puhuu totuutta. Because of the loving God. Jumalan, rakastavan Jumalan. They don't love God if they can't have those prophecies and make these performances. Ei ne rakasta Jumalaa näillä korvasyyhy profetioilla ja näytelmillään. And those songs perish. Ja nämä kaikki laulut, ne katoaa. How horrible. Miten hirveätä. Miten kauheaa. I'd rather have you reject me. Mä haluaisin mieluummin, että sä hylkäät mut. But for you to hear the truth. Mut et sä kuulet totuuden. For you to be prepared. Et sä valmistaudut. For you to be prepared. Et sä valmistaudut. That's what he cares about. Se on se, mistä hän välittää. He's trained me up in rejection. Hän on valmistellut mua paljon hylkäämistä varten. I can handle it now. Mä kestän sen nyt. So that's why I will. He can use me for this message. Ja siksi hän voi käyttää mua näiden sanomien varten. I sometimes refer to myself as a female Jeremiah. Joskus mä viittaan itseäni naispuolisena Jeremiana. Because they didn't like what Jeremiah told them from God. Koska ne ei pitänyt siitä, mitä Jeremia kertoi heille Jumalalta. Okay, so you understood this. Okei, te ymmärrättekö tämän? Now, what does it take? Nyt mitä vaaditaan? Että Jumala säästää teidän valtion. Germany, Britannia, you and Italy. Saksan, Britannian ja Italian. That is deep repentance. Se on syvä, aito parannuksen teko. Beloved, rakkaan. This is the condition. Tää on ehto. I was here 2019 and pastor remembers. The word was, wake up, your house is on fire. Mä olin täällä 2019 ja pastori muistaa mun sanomaan, että herää, sun talo palaa. Well, now it won't be just on fire if you don't hear and you don't obey, it'll be ashes. Jos sä et kuuntele herää ja tee jotain, niin se tulee olemaan tuhkaa. I don't think I have it in here. Mä en usko, että mulla on mukana nytten. But I can send you your pastor. Mutta mä voin lähettää teidän pastorille. And it's also on my Eilat Prayer Tower website. Ja myös minun Eilatin rukoustornin nettisivulla. The deep repentance. Syvä parannuksen teko. I don't know how much time we have. Mä en tiedä, kuinka paljon meillä on nyt aikaa. But I want you to go to Joel 1. Mutta mä haluan mennä Joel 1. Beginning with verse 13. Alkaen jakeesta 13. And read the precise instructions from God how to do this deep repentance. Ja tässä on Jumalan todella selkeät ohjeet, miten tehdä parannuksen teko.
since from 13 to Where and don't go beyond when he stops with the repenting. Where I cannot tell him. Yeah. Vyöttäytykää säkkiin, pitäkää valittajaiset, te papit. Vaikeroikaa te, jotka palvelette alttarin äärellä. Tulkaa, viettäkää yö säkkeihin puettuina, te minun Jumalani palvelijat, sillä poissa on teidän Jumalanne huoneessa ruokauhri ja juomauhri. Julistakaa pyhä paasto, kutsukaa koolle juhlakokous. Kootkaa vanhimmat ja kaikki maan asukkaat Herran, teidän Jumalanne huoneeseen, ja huutakaa Herran puoleen. Voi mikä päivä, lähellä on Herran päivä, se tulee kuin hävitys kaikki valtialta. Okay. You may have noticed whom God is addressing here. He says priests, ministers, elders. Te ehkä ymmärsitte ja huomasitte, kenelle tämä on osoitettu, papeille, palvelutyöntekijöille ja vanhimmille. In modern terms, these are the spiritual leaders of the body of Christ. Toisin sanoen, nämä on Jumalan Kristuksen ruumiin hengelliset johtajat. And he gives precise instruction. Ja hän antaa tosi selkeät ohjeet. Fasting. Paastotkaa. Weeping. On your faces before God. Itkekää kasvoillanne Jumala edessä. Repenting. Tehden parannusta. With a broken heart, he says, don't tear your clothes, tear your heart. Älkää repäskö rikki vaatteita, ne vaan teidän sydämenne. Sackcloth. Säkki puvussa. Why? Miksi? When we fast in the scriptures, it's called affliction. Kun me paastotaan, niin for example, for Yom Kippur, he says to afflict ourselves. Raamatussa sanotaan, että asettakaa itsenne kärsimykseen, niin kuin Yom Kippurina. Fasting is afflicting ourselves. Paasto on kärsimystä meille. We tell our flesh to be quiet. Me sanotaan meidän lihalle, että ole hiljaa. Shut up. Pää kii. I am boss, not you. Minä käsken, et sinä. And not wear the sackcloth over our shirt. Eikä, että puetaan säkkipuku meidän paidan ylle, on the body, vaan meidän kehon ylle. Because of afflicting ourselves. Jotta me aiheutetaan itsellemme kärsimystä. I'm talking here about deep repentance. Mä puhun nyt tosi syvästä parannuksen teosta. Not like we repent for some little thing. This ei, is deep repentance. Me tehdään parannusta pikkuasioista, vaan syvää parannuksen tekoa. The body of Christ is in the need of deep repentance. Kristuksen ruumis tarvitsee todella syvää parannuksen tekoa. Because we have failed. Koska me ollaan epäonnistuttu. I began with saying we are the only representatives of God's kingdom and Yeshua in the earth. Mä aloitin sanomalla sillä, että me ollaan ainoastaan Jumalan ja Jeesuksen edustajia. And we have failed. Ja me ollaan epäonnistuttu. We are to repent of this. Meidän täytyy tehdä parannus tästä. And it's the spiritual leaders first of all. Ja ensimmäisenä kaikki hengelliset johtajat. Who are to repent of this just as he says in Joel 2. Kenen tulee tehdä parannus, niin kuin Joel yhdessä sanotaan. Okay. Somebody asked me, well, what are we to do? Well, he tells. No joku kysyi, no mitä meidän pitää tehdä? No nyt just kuulitte. So, God willing, and I know he's willing, let spiritual leaders assemble. Nyt Jumala on armollinen ja kutsuu tulkoon kasaan hengelliset johtajat. Tulkaa yhteen ja tehkää mitä hän sanoo. One united heart, mind and purpose. Yhdestä sydämestä ajatuksella ja tarkoituksella. I mean, weeping before God. Et me itketään Jumala edessä. We repent, we are so sorry. Me tehdään parannusta ja pyydetään, että me ollaan anteeksi. We have not done what you told us. Me ollaan epäonnistuttu, että me ei olla tehty sitä, mitä sä tahdot meille. We have not loved one another as you, Lord Yeshua, commanded us. Me ollaan rakastettu toisiamme niin kuin Jeesus käski. And we are not one as you prayed the Father that we should be. Ja me ei olla yksi niin kuin Isä sanoi, että meidän tulee olla. Father said that they have amputated my son's body. Isä sanoi, että te olette amputoineet minun ruumiini, minun poikani kehon. I don't remember, my sister told me of how many denominations there are. Mä en muista, mutta mun sisko sanoi, että täällä on todella paljon eri tunnuskuntia. But we are one in Messiah Yeshua, are we? Yes or no? Mutta me ollaan yksi Messiassa Jeesuassa. Ollaanko me yksi vai ei? So the spiritual leaders are to assemble. Joten hengellisten johtajien tulee kokoontua tällä tarkoituksella. Then go to Joel 1, 2. Ja sitten Joel 2. And there I think it starts with verse 12. Ja jakeesta 12. Let me just tell in because of the time. Antakaa mä kerron ihan vaan ajan vuoksi. Now
the spiritual leaders are to gather together with hengellisten johtajien tulee kokoontua ja tulla yhteen. Gently, lovingly, lempeästi, rakastaen, varovasti. To prepare them for what is coming. Valmistautumaan siihen, mitä on tulossa. To lead them into repentance. Johtaa ihmiset parannuksen tekoon. It says even the children, nursing mothers. Tämä seuraava lapsille. Bride and bridegroom are not going, they are going to postpone their wedding because wedding is joy and gladness and we are to afflict ourselves. We are to repent before God. Et esimerkiksi niin kuin naimisiin menevät puolisot ei tuu mennä naimisiin, koska se on ilon aikaa. Meidän tulee with ymmärtää se, että nyt on vakava surun aika. Jumalan with sydän on rikki. All that is in us, let us repent before our Father in heaven. Et meidän tulee tehdä parannusta meidän taivaallisen isän edessä. And plead. Ja itkeä. His total forgiveness. Hänen täydellisen anteeksiannon puoleen. That the blood of Yeshua, että Jeesuksen veri will cleanse us, puhdistaa meidät. For us. His cross ja himself intercede for us. Ja vie meidät ristille, että hän itse rukoilee meidän puolesta. Then, silloin, come and stand in the gap and make up the breach for your nation. Silloin me voimme seistä muurin aukossa ja rakentaa silta meidän kansallemme. That perhaps, he says also ehkä, Zephaniah, hän sanoo perhaps, ehkä, that he will relent. Hän katsoo meidän puoleemme. Forgive, antaa anteeksi. Total forgiveness, and spare your nation the loss of millions. Ja säästää meidän kansan miljoonien kuolemalta. Now, you are a tiny nation. No nyt me ollaan pieni kansa. So you wouldn't lose that many. Et ei me menetä but monta. Some of the European nations would lose millions. Mut jotkut Euroopan kansat menettää miljoonia. Again. Taas. 2.63 billion. 63 miljardia. And God wants to spare. Ja Jumala haluaa säästää. Now imagine this, Germany. Nyt ymmärtäkää, että esimerkiksi Saksa. Couldn't he say, you killed millions of my people in the most horrendous way, it only is right and just that you should lose millions of people. Eikö se olisi oikeutettua sanoa, että sä tapoit teidän kansatappo miljoonia mun kansalaisia, että menettäisitte nyt miljoonia? No. Ei. Who understands this God? Joka ymmärtää tätä Jumalaa. That think I'm shocked that I even tell this. Että hän sanoisi. God wants to spare Germany the loss of millions. Et myös Jumala haluaa myös Saksan säästää miljoonien kuolemalta. What kind of a God is this? Minkälainen Jumala tämä on? The one of compassion. Myötätuntoinen Jumala, armollinen. Who does not wish that any man should perish. Joka ei halua, että yksikään ihminen joutuu kadotukseen. Vaan että kaikki pelastuu. That is what our God wants. So he's even forgiven Germany. Tätä meidän Jumala haluaa, että hän antaa jopa Saksalle mahdollisuuden. Because many Germans have repented. Koska monet saksalaiset on tehnyt parannuksen. He even loves Germany. Can you imagine that? Hän rakastaa Saksaa. Voitteko te ymmärtää? And doesn't want that they suffer the loss of millions. Eikä halua, että miljoonat kärsii. That's why I'm here. Siksi mä oon täällä. Because of the compassionate and merciful God. Tämän myötätuntoisen ja armollisen Jumalan vuoksi. You need to be prepared. Teidän täytyy valmistautua. And I have mentioned, I don't know the time I have here. I was not made known the time I have here. Ja mä oon maininnut, mutta mä en ole vielä kertonut siitä, kuinka kauan mä oon täällä. I need to mention to you. Mut mun täytyy sanoa, kertoa teille. The five angels. That precede the sixth angel. Että viiden enkelin jälkeen tulee kuudes enkeli. It's in here. Ja se on täällä. This is very important. Se on todella tärkeää. I had some who, you know, spiritual leaders. Mulla on joitain hengellisiä johtajia. Saying that they don't agree with me. Jotka sanoo, että ne ei ole samaa mieltä mun kanssa. That couldn't be true. Että tää ei voi olla totta. It's fine, they don't need to agree with me. Mä oon ihan ok, ei niiden tarvitse olla mukaan samaa mieltä. Mulla ei ole mitään tekemistä tän kaa. I'm just like you are. Mä oon ihan niin kuin te kaikki. I got a message. Mä sain sanoman. And I'm under obligation. Ja mulla on obligaatio. As a prophet to deliver this message. Profeettana tuoda tää sanoma. Whether I like it or not. Halusin mä tai en. It is my duty. Se on mun tehtävä. Okay. Okay. So. Joten there are five angels. On viisi enkeliä. Who precede the sixth one?
jotka edeltää näitä kuutta. Three of these are disasters that come. Disasters. Kolme näistä tuo mukana on kärsimystä. Natural disasters. Luonnon katastrofeja. The first three come out of space. Ensimmäiset kolme tulee avaruudesta. The fourth one is when every time it's one third. Neljäs one third on, of all the green grass and trees burned up. Ja jokainen on niin kuin, yksi kolmasosa kaikesta vihreästä ja kaikista merenkaloista. Of a sea, it doesn't tell us what sea. Ei tiedä meille mistä merestä. The Atlantic, the, voi olla mikä tahansa Indian meri. Ocean, it doesn't tell us. Mediterranean. Välimeri. An asteroid. Don't listen to NASA. Et asteroidi, älkää kuunnelko NASAa. They would not tell you the truth because the fear of people going into panic. NASA ei kerro teille totuutta, koska ihmiset menee paniikkiin pelosta. That they cannot avoid this asteroid to hit the earth. Kun ihmisille sanotaan, että ne eivät voi välttyä sen asteroidin maahan tuolle. Pastori, voisi siis kuvitella, jos tämä tehtäisiin julkiseksi? There's panic. Tulisi paniikki. But the scripture says, mutta tämä Raamatun paikka sanoo, there is a mountain, että on vuori, that will strike the earth. Joka tulee iskemään maata, ja se on asteroidi. Yes, and it will fall on a body of water. Ja se tulee vesien ylle. One third. Yksi kolmasosa. All the ships that are on there will be destroyed. Kaikista laivoista, joita siellä tuhoutuu. And the creatures in that sea will be destroyed. Ja sen meren eläimet tuhoutuvat. We are not told which body of water. Meille ei ole kerrottu, että mikä meri. Also, I want you to understand, it's not all in the same place. It is something that happens across the globe. Ja se ei ole jotain, mikä tapahtuu vain yhdessä paikassa, vaan se tapahtuu monissa eri paikoissa ympäri maailmaa. So one place has a lot of grass and trees and it will be burned up. Yhdessä paikassa on tosi paljon puita ja ruohoa ja se kolmasosa siitä palaa. And then we have one that's called wormwood. Ja sitten meillä on koiruoho. We also know it as absinthe. Jota sanotaan myös. It's like a bitter that you can drink. If you ate too fatty. Jota sanotaan myös niin kuin karvaaksi vedeksi. Yeah. You know, like it's very bitter. Se on todella karvasta. And the description of it is like it's I think it's a comet because if you have a torch, here is the body of the torch and then the head is a flame. Raamatussa niin kuin puhutaan että on soihtu ja siinä on se soihdun varsi ja se soihdun pää on liekki. That's how this is described. The head is flame. Ja näin tässä kuvaillaan, että so se pää on liekki. The tail of it, so that might be a comet, as it might be. Ja että sillä on häntä, joten se voi olla kometta. But something of it will fall upon moving waters, streams, rivers. Mut okay. Osa siitä tulee liikkuvien virtojen ylle, esimerkiksi jokien and tai lähteiden. Those waters, those people drinking from it will die. Ja myrkyttää tämä vedet ja ihmiset, jotka juo siitä, kuolee. The fourth angel, one third of the heavenly body, sun, moon and star will be darkened. Ja neljäs enkeli, yksi kolmasosa kaikista taivaan kappaleista pimenee. Then comes the fifth angel. Ja sitten tulee viides enkeli. Before that, there is, but we probably won't see the eagle. There is an eagle flying in mid-heaven, crying, "Woe, woe to the earth!" For the fifth, the fifth shofar sounding. Enkeli, joku niin kuin kotka ja joku meistä ei välttämättä edes näe sitä, lentää taivaalla ja huutaa, "Voi, voi, voi!" Viides enkeli on tullut. The bottomless pit. Is going to open the same pit where Satan is going to thrown into. Ja syvyydet avataan ja se sama syvyys johon saatana heitetään. And out comes, he says like. Ja sieltä tulee ulos niin kuin hän sanoo kuten. He just says you forgot to say this. Okay. John always says like. Ja siellä on aina että tulee kuin jotain. That is a word of comparison. Ja sitä käytetään sanana niin kuin vertauskuvallisesti. Yeshua commanded John. Jeesus käski Johannesta. Write what you see. Kirjoita mitä sä näet. Not what you understand. Ei mitä sä ymmärrät. Write what you see. Kirjoita mitä sä näet. Okay. Okay. Then he opens this prophecy with saying, "Blessed are those who read the words of this prophecy and keep it." Ja hän avaa tämän profetian ja sanoen, että siunattuja ovat he, jotka näkevät tämän profetian ja pitävät sen. He also closes with a blessing. Ja hän sulkee sen myös siunauksella. He told me. Ja hän kertoi minulle. He could not tell us, pastor, that we are blessed reading these words and keeping them if we don't understand what is written. Että pastori hän sanoi, että ei me voida olla siunattuja, jos ei me eikä kuulla ja pidetä näitä sanoja, jos ei me muka ymmärretä niitä. Right?
Eiks niin? In our days we can understand. Meidän päivinä me voidaan ymmärtää. John sees things of our days and describes them with the knowledge of his days. Johannes näki meidän ajan asioita, joita hän yritti selittää hänen ajan ymmärryksellä. So he always says like. Joten hän sanoi kuten. Close your eyes. Sulje silmäsi. When you read something, what? Kun luet jotain. What would this, what it describes, what do we have today? What does it look like? Mitä tämä tarkoittaa? Mitä se voisi olla jotain, mitä me ymmärretään tänä päivänä? The tank. Ja sä löydät tankkeja, helikoptereita, you find the satellite, satelliitteja, you find the plane, ja lentokoneita, all sorts of things. Kaiken näköisiä asioita. 100 years ago they didn't know that. 100 vuotta sitten ei tiedetty näistä. So they always then said the teachers from the go, you know, symbolic. There's nothing symbolic. It's all real. Ja ne sanoivat, opettajat on sanonut kautta vuosia, että se on kaikki symbolista. Ei, vaan se on kaikki todellista, oikeaa. Halleluja. So you need to know this like. Joten teidän ymmärtää, että se on kuten. So that comes whether these are helicopters or whether these are locusts or whatever these things are that come out of the bottomless pit, they will bite and sting the people. Mitä ikinä ne ovatkaan, jotka tulevat ulos täältä syvyydestä, ne pistävät ihmisiä. And it's so painful. Ja se on niin kivuliasta. That the people cannot sleep, they cannot work. Että ihmiset eivät työskennellä, nukkua, eivätkä kuolla. But death will have gone on vacation. Mut kuolema on silloin mennyt lomalle. They can't die. Ei pysty kuolla. And this will be for 5 months. Ja tätä kestää 5 kuukautta. So you can say, Eleanor, are you sure God gave you this message? Ja nyt sä sanot, että Eleanor, ootko sä varma, että Jumala antoi sulle tämän sanoman? This makes no sense. Tässä ei mitään järkeä. Here is in about 1 year the sixth angel. Tästä niinku vuosi menee siihen, että kuudes enkeli tulisi. And then these 5 angels, you mean to tell us this is going to happen before the sixth angel? Ja sä sanot, että niinku kaikki nämä 5 eka enkeli tapahtui ennen tätä kuudetta enkeliä. Apparently. Näin näköjään on. It looks like it. Näyttää, että siltä näyttää. Now the Lord said this. Herra sanoi näin. That he has speeded up. Time. Et hän nopeuttaa aikaa. Yeshua said that Father will shorten the time. Jeesus sanoi, että Isä lyhentää aikaa. Else no one would survive. Koska muuten kukaan ei selviäisi. Well, God has started with this. Jumala on aloittanut tämän you kanssa. You may have noticed it yourself. Te olette ehkä nähnyt jo itsekin. We in Israel. Me Israelissa. We feel like we turn once around our axis, and there's already again Shabbat. Meitä tuntuu, että me vaan käännetään kerran selkämme ja on taas sapatti. Ja tuntuu, Shabbat. Että vastahan oli sapatti. The time is going so fast. Aika menee niin nopeasti. Israel is at the center of the earth, so for us it goes like this. Niin, me ollaan niin kuin maan keskellä, niin meille se menee näin. Finland is further away, so Suomi like on vähän this. Kauempana, niin se ehkä kestää vähän kauempaa kääntyä. Abba also said, it's like when a car goes down a hill. Isä sanoi, että myös niin kuin auto menee alas, mäkeä ja jarrut ei toimi, it's speeding up. Niin se vaan kiihtyy. The time is speeding up. Aika kiihtyy. As far as I can tell, niin paljon kuin mä voin sanoa, he hasn't confirmed it yet, hän ei ole vähän vahvistanut sitä. But in the spirit, mut hengessä we have a maximum of 20 years. Meillä on maksimissaan 20 vuotta. Not even 30, ei edes 30. To the return of Yeshua. Yeshuan takaisin tulemiseen. We have very little time. Meillä on todella vähän aikaa. So these disasters, joten nämä are going to strike the earth one after the other. Katastrofit, bam, jotka bam, tulee bam, yksi bam, toisensa jälkeen maan päälle. And then comes the sixth angel. Ja sitten tulee kuudes enkeli. You see how serious this is? Näettekö kuinka vakavaa tämä on? You see how important and serious it is for us to come to this repentance? Näettekö te, kuinka vakavaa meidän on tulla tähän parannuksen tekoon? When I come home and I shall have recuperated, kun mä tuun kotiin ja mä oon saanut koko homman kasaan, niin mä myös meen parannuksen tekoon. Is in the neighborhood of this region, koska mun kotimaa on koko tämän alueen naapurustossa. Is a backslidden people. Ja mun kansa on langenneita ihmisiä. So much sin. Niin paljon syntiä ja Jumalan pilkkaa, niin paljon kaikkea halveksuntaa, jota tapahtuu Israelissa. That's like
My fellow intercessors, we pray all the time, reminding God of His good promises. Et niin kuin minä ja mun muut esirukousystävät rukoillaan kaiken aikaa Israelin puolesta. Where He swore He will not be angry with His people. Ettei hän olisi vihainen hänen kansalleen. Isaiah 54, He swears. Niin kuin Jesaja 54 hän sanoo. I want to come to a closure here. Nyt mä haluan päättää. It's difficult. It takes so much longer with the interpreter. On vaikeaa, koska tulkin kanssa menee jonkin aikaa. I want you all to stand up. Mä haluan, että kaikki Everyone saa seisotte. Mä pyydän, että kaikki seiskää. Everyone who can stand. Nouskaa kaikki seisomaan. And I want you to speak after me. Ja mä haluan, että te sanotte mun kanssa, toistakaa perässä. Father in heaven. Isä. We have heard your message. Me ollaan kuultu sun sanoma. We have received your message. Me ollaan otettu vastaan sun sana. We ask. Me pyydämme. Help us. Auta meitä. To do what you say. Tekemään mitä sinä sanot. To go into deep repentance. Menemään syvään parannuksen tekoon. And to stand in the gap for our nation. Ja seisomaan muurin aukossa kansamme puolesta. Holy Spirit. Pyhä Henki. Fill us again. Täytä meidät taas. Strengthen us. Vahvista meitä. Renew us. Uudista meidät. That we may be. Että me voimme. The body of Christ. Kristuksen ruumis. In unity. Olla yhteydessä. With your love. Sinun rakkaudessa. To be an example. Olla esimerkkinä. But our nation. Meidän kansassamme. May be safe. Jotta se pelastuu. And escape this world. Ja pakenee tätä kauheutta. Here we are. Tässä me olemme. I want to teach you this word. I did it in 2019 also. Haluan opettaa teille tämän sanan. Tein sen 2019 When myös. When Isaiah stands before God and God says, "Whom shall we send?" Niin kuin Jesaja seisoo Jumalan edessä ja Jumala kysyy, kenen minä lähetän? Kuka menee meidän puolestamme? And he answered, "Hineni." Ja hän sanoi, "Hineni." Here I am. Tässä olen. Use me. Käytä minua. If you can say this with all your heart. Jos sä voit sanoa tämän koko Let's sydämestä, sanotaan yhdessä. Hineni. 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 Here we are. Tässä me olemme. Use us. Käytä meitä. Halleluja, halleluja. Father in heaven, I Taivaallinen commit isä. This now unto you. Mä annan tän nyt sulle. That with your Holy Spirit, että sun pyhä henki, you will burn us into the heart and mind and spirit and soul of those who are here. Että sä oikein niin kuin poltto merkitset meidän sydämen, sielun, mielen ja kehon. And who will hear and see. Että me, jotka kuulemme ja näemme. Here over the TV. Ja TV:ssä myös. And will obey you. Ja tottelevat sinua. This is my banner. Tämä on minun lippuni. Believe. Usko. Trust. Luota. Obey. Ja tottele. There's no other way in Yeshua. Ei ole muuta tietä Yeshuassa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Now Amen. I'm going to close the shofar. Minä päätän tämän nyt shofarilla. That is how I close saying Amen. Näin minä päätän sanoen Amen. I say Amen 3 times, Father, Son and Holy Spirit. Sanon Amen 3 kertaa, Isä, Poika, Pyhä Henki. Amen. Amen. In the name of the Father. Je, Isän nimessä. Amen. Amen. In the name of Yeshua. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. In the name of the Holy Spirit. Pyhän Hengen nimessä. Mikäli tämä ohjelma kosketti sinua ja haluat tukea ohjelman tuottamista, niin voit soittaa numeroon 0600 101 77. Puhelun hinta on noin 12 euroa. Tai voit lahjoittaa haluamasi summan ruudulla näkyvään tilinumeroon käyttämällä viitenumeroa 2626. Silloin tukesi kohdistuu juuri tähän ohjelmaan. Kiitos tuestasi.